Vaikka tämän pienen kosken kevättulvan aikainen kuohu ja voima otetaan huomioon, niin se ei kovin suuresti nykyaikana viehättäisi minkäänlaisen teollisuuden alkuun, mutta kuitenkin voidaan katsoa, että tämä Tikkakosken Yläkoski on antanut alkusysäyksen Tikkakosken taajaman syntymiselle sillä tavalla, että kun aikoinaan jo eräiden lähteiden mukaan 1600-luvun alkupuolella tässä on ollut mylly. Ja sitten tuolla kilometri alempana olevassa Alakoskessa on ollut 1700-1800-lukujen alussa vaihteessa ollut myöskin mylly. Niin tällöin on alkanut jonkunlainen toiminta maaseudun keskellä. Ja tähän myllyn yhteyteen myöhemmin sitten on rakennettu saha ja siitä sitten laajentunut pikkuhiljaa tämä toiminta. Wilhelm Steny oli Vehniän kartanon isäntänä 1870-75 vuosina, jolloin hänen poikansa Martti Stenyin tutustui näihin seutuihin ja kun hänestä tuli nuorena insinööri, niin hän jo 26-vuotiaana sai ajatuksen, että tähän koskeen on mahdollista silloisia oloja ajatellen rakentaa jonkunlaista teollisuutta. Hän osti nämä maat Tikkamannilan kartanosta 1890. Tämä Tikkamannilan kartanohan oli erotettu jo aikanaan Vehniän kartanosta 1800-luvun alussa. Ja tästä Tikkamannilan kartanosta lohkaistiin nämä Tikkakosken maat silloin 1890-luvulla. Kun tässä oli mylly ja saha toiminnassa jo ennestään, niin tähän hän sitten laittoi lisäksi siihen pienen viilaverstaan. Jatkossa myöhemmin tuli sitten suuremmat tehdasrakennukset ja muut. Mutta kuitenkin niin tämä Koskivoima oli se, joka alkuunsa pani tämän Tikkakosken taajaman kehittymisen. Kun viilaverstaan ja laajennettuunkin teollisuuden alun ja myöskin sitten myöhemmin mitä oli rakennettu lisää teollisuutta ja siellä työvoimaa lisätty, niin silloin tuli tietysti esille asuntoasiat ja tähän joen varrelle rakennettiin useitakin rakennuksia, hirsirakennuksia silloisia. Ne rakennettiin 1800-luvun lopulla ja purettiin sitten myöhempinä vuosikymmeninä sitä mukaan, kun niiden käyttö loppui ja uusia rakennuksia tuli tilalle. Omakotitaloja luonnollisesti myöskin rupesi syntymään, joskin vähemmän. Varsinaisesti niitä enemmän tuli 1930-luvun lopulla. Kituperän rakennus, tuo asuntoalue, jos niin sanotaan, se rakennettiin silloin suurelta osalta. Ja sitten 1950-luvulla tuli, kun oli täällä jo runsasta teollisuutta ja runsaasti väkeä, silloin rakennettiin kymmenittäin omakotitaloja. Mutta suurin asuntotuotantolisäys tapahtui 1940 ja 1942 sillä välillä, kun rakennettiin toistakymmentä parakkiasuntoa, joissa oli 4–6 asuntoa kussakin ja niissä oli sitten 1 tai 2 huoneen asuntoja, jotka silloisissa oloissa tietysti olivat sen, mikä minimi täytti, ei ollut mukavuuksia eikä muuta. Niitä rakennettiin Tikkakoskelle Alamyllylammen rannalle, tunnelialueelle ja Liinalammin alueelle. Jatkossa myöhemmin tietysti sitten näitä asuntojuttuja on tullut lisää ja on yksityisiä ja muita. Mutta tämä asuntojen ja väen lisäys se myöskin sitten aiheutti sen, että tänne aikanaan kaupat ja muut, mutta niistä on ehkä parempi sitten kertoa eri yhteyksissä, mutta kuitenkin niin tämä olkoon nyt mainintana siitä, millä tavalla noin pääpiirteissään asutus Tikkakoskella kasvoi ja levisi vuosikymmeniä aikana. Takana oleva rakennus on sillä paikalla, mihinkä 1900-luvun alussa rakennettiin silloisen tehtaan, jos nyt tehtaaksi voi sanoa, perustajan omistajan Stenyin asuintalo, kulki nimellä Keltainen Pytinki, sillä varjolla kun se oli keltainen väriltä. Se paloi, siihen rakennettiin uusi
mutta johtaja ei siihen kuitenkaan muuttanut, vaan tuo harmaa huvila rakennettiin sitten hänen asunnokseen. Tämä ympäristöstä huomattavasti näyttävämpi rakennus noihin muihin verrattuna, niin tämä sai sitten Mäntyniemi 2 nimen täällä kansan keskuudessa. Tämä niin sanottu harmaa huvila, värin perusteella annettu nimi aikoinaan, on rakennettu vuonna 1909 silloisen tehtaan omistajan johtajan Martti Steninin asunnoksi. Tämä on ollut sitten tehtaan johtajien asuntona kautta aikaan siihen asti, kun firma yleensä toimi. Tätä on remontteerattu ja tämä on ollut välillä täysin asumattomana ja ollut vähän vaarassa tuhoutuakin, kun katto on päässyt vuotamaan ennen kuin sitä ruvettiin korjaamaan, kun ei ollut oikein sellaista omistajaa, joka olisi ollut kiinnostunut. Alkuperäisessä muodossaan tämä ei ihan ole enää. Tässä kulmassa oli semmoinen tornirakennelma, suippotorni, joka nousi, mutta se on 50-luvulla purettu pois ja tehty kattotilalle. Vahinko, että se on silloisen arkkitehdin luomus ei ole saanut olla kokonaisena loppuun asti. Nykyisin tässä toimii sellainen lasten sijoituskoti, korkeintaan 7 lasta kerrallaan on, joilta on elämä siinä mallissa, että ei omaa kotia oikein ole. Ja täällä ovat sitten 18-vuotiaaksi, korkeintaan 21-vuotiaaksi ja sen jälkeen lähtevät sitten jatkamaan omaa elämäntaivaltaa. Tässä oli aikanaan hyvinkin upea puutarha, jossa oli paljon kukkia, pensaita ja muuta. Sitten se pääsi villiintymään ja nyt se on entrattu, mutta toivon mukaan tästä aikanaan tulee sellainen kuin ennenkin. Sauna on tuolla rannassa ja tuolla rannassa on sellainen betonirakennelma, patio jo ruusutarhoineen ja muineen, jotka sekin ruusutarhat ovat jo pois pelistä, mutta silloin kun tämä kukoistuksen aika oli, niin sellainen täällä on ollut. No niin, ja nyt ollaan seutukunnalla tunnetun ja kuuluisan Tikkamannilan navetan luona. Tämä on tällä kertaa nykyisin Tarina päiväkodin käytössä. Ennen kuin jo yksityiskäyttöön tullut, tällä on ollut monta eri vaihetta aikoinaan. Ensimmäiset rakentamisvaiheet tähän rakennelmaan tehtiin 1890-luvun lopulla ja 1908 laajennettiin ja viimeiset rakennelmat tähän on tehty 1910-luvulla. Silloin tämän 1910 osti Pietarissa syntynyt sveitsiläinen juustomestari Konstantin Bernhard ja hän laajensi tätä navettaa vielä silloin ja perusti tähän sitten juustolan ja muuta sellaista hevoshoitoa ja semmoistakin täällä aikanaan on ollut. Tämä oli edelläkävijä monessa suhteessa noin tuotannon ja menetelmien suhteen. Peltoja tähän raivattiin tuonne suolle noin 300 hehtaaria, 200 hehtaaria oli ehkä viljelyskäytössä. Ja sieltä suolta oli sitten rakennelmat tänne sellaiset pyöreästä puusta tehdyt junavaunukiskot, jotka vaunuilla vedettiin sieltä sitten niin heinäkuormat kuin viljakuormatkin tänne. Ja edelläkävijä tämä oli monessa muussakin suhteessa tuolla läheisen kosken luona. Koskessa oli voimala, sieltä vedettiin sähkövirta tänne ja täällä oli sähkövirta käytössä. Ja muun muassa heinälatoihin ja sellaisiin oli sähkökäyttöiset hissit, jotka nostivat kuorman toiseen kerrokseen. Navettaan ja muihin tuli juokseva vesi ja kaikkea tällaista, jota ei siihen aikaan yleisesti ollut käytössä, niin tämä Bernhard otti näitä käyttöönsä. Juustovalmistus oli täällä se päätuotanto ja sitä tehtiin parhaimmillaan, että joka toinen päivä valmistui semmoinen 80 kilon Emmental juustolimppu ja joka toinen päivä 60 kilon limppu. Ja nämä myytiin Venäjälle kaikki. Ehkä tietysti jotakin Suomeenkin, mutta varsinainen tuotanto meni Venäjälle. Ja tässä juuston valmistuksessa oli jo Bernhard järjestänyt huomattavan sellaisen
modernin systeemin. Hän järjesti täältä navetasta jo suoraan sitten putkia pitkin tämän maidon kuljetuksen sinne juustolaan. Ja juustolasta, kun juusto oli valmistettu, siitä jää heraa runsaasti. Se taas putkia pitkin johdettiin viereiseen sikalaan, jossa kasvatettiin sikoja. Ja tämä juustoherä nähtävästi oli hyvä kasvattaja, pitää nekö paikkansa, mutta ainakin on sanottu, että jopa 400 kiloa saattoi suurimmat karjut painaa. Tuntuu aika suurelta, mutta kenties, että tällä lailla oli järjestetty tämäkin juuston valmistusjuttu hyvin automaattiseksi ja voi sanoa tavallaan nykyaikaiseksi. Tässä on tämä ajosilta, jota pitkin hevosilla vietiin tavara, heinät ja muu rehu tänne navetan toiseen kerrokseen, missä oli rehuvarastot, ja sieltä sitten tarpeen mukaan aina toimitettiin lehmien ruuat niin kuin asiaan kuului, ne pudotettiin suoraan sieltä alas ja sekin oli hyvin käytännöllisesti järjestetty. Juustotuotantoon tietysti tarvittiin lehmiä. Tässä oli parhaimmillaan yli 200 lehmää täällä navetassa ja hevosiakin oli tilan hallussa 50 ja oli erittäin kukoistava, mutta kukoistus loppui siihen, kun vaimon kanssa meni asiat mistiin ja tuli ero ja tila jaettiin sitten sillä tavalla, että noin 900 hehtaaria parempaa maata meni vaimolle ja loput 2200 hehtaarista suurin piirtein meni sitten tälle Konstantinille. Tämän jo aikaisemmassa vaiheessa, mitä oli Tikkamannilan kartanon historiikissa merkittävä tapaus, oli torpparihäätö vuonna 1916. Se herätti huomiota laajemmaltikin. Se oli Laukon torpparihäädön jälkeen runsaslukuisen torpparihäätö Suomessa. Parisenkymmentä torppaa häädettiin pois. Niitähän oli kirjojen mukaan 18 torppaa ja 7 mäkitupalaista. Ja näistä torppareista suurin osa oli sellaisia, että ei ollutkaan pitäviä sopimuksia. 3 torppaa oli, joilla oli pätevä sopimus. Niitä ei häädetty, mutta tämä Tikkamannilla omistaja Bernhard osti sitten nämä pois siinä samassa yhteydessä tai hiukan myöhemmin. Nämä torpparien häätö tapahtui juuri kriittiseen aikaan. Vilja oli juuri valmistumassa, se olisi pitänyt leikata, niin se määrättiin, kun oikeuden päätös oli tullut, määrättiin lähtemään sieltä pois, mutta muutamat torpparit ainakin kerkisivät tehdä sen, että ne edellisenä yönä leikkasivat viljan ja veivät sen pois. Tämän viljan kohdalta joiltakin torppareilta kävi niin, että ne eivät saaneet sitä pitää. Bernhard sai sen omilla toimenpiteillään ja virkavallan avulla saivat takaisin, mutta se oli kohtalokasta näille. Ne joutuivat sitten hakemaan ja hakeutumaan jonnekin muualle töihin. Mutta niin kuin sanottu, niin täällä oli valtava määrä työntekijöitä ja niille tarvittiin asuntoja. Niitä rakennettiin sitä mukaan. Näiden asuntojen kohtaloksi tuli sitten se, kun vuonna 1928 juhannuksen alla oli semmoinen joku juhla, jossa oli Tikkamannilassa vieraita. Tämä emäntä vaati poltettavaksi sellaisen risukasan siinä pääkartanon lähellä. Sitä ei olisi haluttu, mutta se vaati ja se sitten poltettiin. No kun tämä oli poltettu, siihen jäi tuhka läjää, sitten väki lähti muualle. Mutta kun tuulenpuiskat tuli, niin täältä tuhkaläjästä lensi kipinät katolle, pärekatolle ja se syttyi palaamaan ja tämä palo, ei sitä pystytty sammuttamaan, ei ollut vehkeitä välineitä. Siinä palo 6-7, montakohan niitä lienee ollut, mutta ainakin se määrä muitakin rakennuksia. Ja se oli sitten melkoinen katastrofi Tikkamannilan kartanolle. Tämän palon yhteydessä oli sellainen historiikki, Tikkakoskella ei vielä silloin ollut palokuntaa. Palokunta hälytettiin Vihtavuoresta. Vihtavuoren palokunta tuli. Siinä semmoinen tragikoominen tapaus sattui, että kun ne kiireesti lähti Vihtavuoren palokunta tänne apuun, niin niiltä unohtui jonkunlainen satsi, noita paloletkuja, joilla otetaan pitemmästä vesivarastosta, niin tämä oli unohtunut pois ja ei sitten pystyttykään loppujen lopulta
isompaa vesivarastoa käyttämään, mutta tuskin se olisi auttanut, vaikka olisi pystyttykin. Palo oli päässyt jo niin suureen valtaan ja silloiset puurakennukset, nehän eivät kovin suurta aikaa tarvinneet, kun ne oli valmis, jos ei nyt ihan maan tasalla, mutta käyttökelvottomina kuitenkin. Tämä navetta ei sen jälkeen, kun täällä kaikki toiminta oli loppunut, se ei ollut käytössä, virattomana seisoi, mutta sitten kun talvisota alkoi, niin siirrettiin koneistusosasto tänne ja ne toimi talvisodan ajan täällä ja toimivat vielä välirauha-aikanakin siihen saakka, kunnes välirauha-aikana Tikkakoskien tehtaan suuret silloiset laajennukset tulivat valmiiksi. Sitten vietiin täältä koneet takaisin. Kun Bernhardin aika oli ohi, niin tämä siirtyi yksityisomistukseen sillä tavalla, että silloinen Lahti-yhtiön piirimies osti tämän tilan, mutta sen tilan kehitys ei jatkunut entisellään, vaan se pikkuhiljaa kutistui ja pieneni ja metsiä myytiin sitä mukaan, kun tarve oli. Ja sitten kun viimeiset metsät oli suurin piirtein poissa, niin sitten tämä myöskin joutui tämä omistaja luopumaan tästä tilasta. Ja se on erinäisten vaiheiden jälkeen sitten tämä siirtyi Jyväskylän maalaiskunnalle ja Jyväskylän maalaiskunnan liittyessä kaupunkiin omistajaksi tuli Jyväskylän kaupunki. Kukoistuskausi oli ja meni. Sen jälkeenhän tässä on ollut matkailukeskus, jonkunlainen turistipaikka, jossa oli muun muassa pellava-aitta ja monia muita liikkeitä. Ja oli pieni ravintola, kahvilajutut ja sitten siihen tuli muuta toimintaa ja viimeisenä on nyt juuri sitten tämä lasten päiväkotitarina. Ja se jatkaa nyt ja toivon mukaan jatkaa pitempäänkin. Hyvä paikkahan tämä on kaikin puolin lapsille. Eräs tavallaan merkittävä vaihe Tikkakosken asuntohistoriassa on nämä niin sanotut Siivolan talot. Tässä taustalla näkyy Siivola 2 ja sitten on Siivola 1, jotka olivat poikamiesasuntoja. Ja sitten kolmantena Kotiranta, joka oli perheellisille. Nämä on rakennettu vuonna 1938 tullut valmiiksi ja siinä mielessä merkittäviä paikkakunnan asuntohistoriassa, että nämä olivat tasoltaan pitemmällä kuin mitä yleensä siihen aikaan vielä oli. Poikamiehille kun rakennettiin, niin ne oli sitten semmoiseksi niin kuin valmiiksi asunnoiksi, joissa oli nuo talon puolesta, firman puolesta oli huonekalut, makuvaatteet, pyyhkeet, muut semmoiset. Ja siellä oli pesuallas, johon tuli lämmin vesi ja kylmä vesi. Ja sitten 2 kerroksessa kun oli, niin molemmissa kerroksissa oli oma suihkuhuone yhteiskäyttöön. Sinne tuli kuuma ja kylmä vesi ja samoin sitten yläkerrassa oli samanlainen. Ja siellä oli niitä asuntoja yhteensä näissä 2, Siivola 1 ja Siivola 2. Niitä oli 40, joissa asui yleensä 2 poikamiestä. Joissakin harvoissa tapauksissa 1 ja joissakin kiireisissä tapauksissa, kun porukka oli paljon eikä asuntoja, niin saattoi asua 4 kerrossängyissä aikanaan. Elämä täällä Siivola-rakennuksissa, kun poikamiehiä oli asukkaat, niin tietysti oli jonkun verran värikästä, vaikka silloin ennen muinoin ei ollut sellaista nuorten ja poikamiesten elämäni raisua kuin se on nykyisin. Ja vallankin kun firman taholta oli vielä määrätyt järjestyssäännöt poikamiesasuntolaan, esimerkiksi vierailuajat oli sille vissiin noin muodollisesti ainakin määritelty, että kello 10 illalla piti olla vieraat pois ja ehdottomasti oli kielletty, että naisvieraita poikamiehillä yön yli ei missään tapauksessa olisi saanut olla. No se on selvä, että kyllähän tällaisia kieltoja silloin tällöin rikkoivat, ketkä katsovat, että sen haluavat ja uskaltavat tehdä. Ja vallankin sota-aikana sekin jo pisti olemaan vähän niin kuin kunnolla, kun tiesi, että jos suurempia järjestyshäiriöitä tulee, niin silloin voi olla, että työsuhde täällä loppuu ja eivät enää anokkaan vapautta
sotapalveluksesta ja vaihtoehtona oli sitten rintamalle lähtö, niin se kyllä pani varmasti monen miettimään, vaikka olisi halunnut vähän reippaamminkin juhlia, niin pani miettimään, että parempi pysyä aisoissa kuin että lähteä sinne rintamalle. Tämä Liinalammin aluehan on yksi Tikkakosken taajaman 4 tavallaan aikanaan erillisestä alueesta. Tehtaan alue, Liinalammin alue, Tikka-Mannila ja tunnelin alue. Teollisuutta ensimmäiseksi tuli tänne Liinalammille, takana olevan Liinalammin rannalle jyväskyläläinen kauppias Ville Kammonen perusti 1880-luvulla tervatehtaan. Ja tämä tervatehdas oli se, joka antoi tälle Liinalammille ensimmäisen asutuksen. Ja näitä ensimmäisiä rakennuksia, mitä silloin rakennettiin, on tässä taustalla oleva silloisen johtaja-omistajan Kammosen asuintalo. Tämä on rakennettu 1897 ja seuraavana vuonna rakennettiin tuolla pikkusen sivumassa oleva 2 perheen työntekijäasunto. Ja nämä ovat säilyneet aivan viime aikoihin saakka vuoden 2012 syksyyn, jolloin ne purettiin äkkiä pois, vaikka ne olisi saanut säilyä ja pitää kunnossa, ne olisi saaneet olla jonkunlaisena muistomerkkinä Tikkakosken seudun vanhoista rakennuksista. Enää ei ole seutukunnalla yhtään 1800-luvulla rakennettua rakennusta, joten se on ikävä, että ne eivät saaneet olla. Ja niin kuin muissa yhteyksissä on tullut kerrottua, niin 3. vanhin on tehtaanjohtajan asunto, niin sanottu Harmaahuvila. Ja Peurunin kauppakin on sitten, se on 1919 rakennettu, että tässä on suurin piirtein ne 4 Tikkakosken vanhaa rakennusta, jotka ovat luetteloituna. Kauppias Ville Kammosen tervatehdas sijaitsi luonnollisesti melkoisen lähellä hänen asuntoansa, joka tuossa Liinalammin rannalla vähän taaempana sijaitsi. Ja minun muistikuvan mukaan ollaan nyt suurin piirtein niillä paikoilla, missä tämä tervatehdas aikoinaan oli. Sanottiin, että se oli suurin ja arvovaltaisin tervan valmistaja seutukunnalla. Raaka-aineet tälle tervatehtaalle saatiin lähiseutuvilta niin kauan kuin siellä kantoja ja puuta riitti sopivasti, kunnes sitten aikanaan Tikkakosken tehtaiden omistaja ja johtaja Martin Steni rakennutti Tikkakoskelta Luonnetjärven reunaa pitkin tien Jokihaaraan saakka, sellaisen ajotien, jota pitkin rekipelillä ja kärrypelilläkin tarvittaessa kesällä pystyttiin kuljettamaan, kun Tikkakosken tehdas tarvitsi puutavaraa paljon jo yksistään lämmitykseen ja polttoaineisiin, niin sitä varten tämä tie. Ja tämä tie tuli sikäli myöskin hyvään käyttöön tälle tervatehtaalle, että kun lähiseutuvilta tervaskannot rupesi vähenemään, niin tervatehdas voi käyttää sitten tätä samaa tietä, joka sai aikanaan nimen tästä Teni-nimestä kansankeskuudessa, sai nimen Teinin tie. Ja tätä Teinin tietä sitten käytti sekä Tikkakosken tehdas että tämä Liinalammin tervatehdas tavaroittensa raaka-aineittensa kuljettamiseen. Tämä tervatehdas antoi nimen Liinalampi, joka tässä vieressä on. Liinalampihan on olemassa tietysti ja Liinalampi-nimi, mutta pellavat liotettiin tässä lammessa, niin tietää vanha kansa kertoa, että tämä Liinalampi on saanut nimensäkin siitä, että se on ollut pellavan liotuspaikkana. Ja seutukunnalla ei puhuttu Liinalammista ja Tikkakoskella, vaan puhuttiin, että tervaruukki. Vielä 30-luvulla esimerkiksi niin ei Liinalampi-nimeä käyttänyt kuin ehkä jotkut vieraamat, mutta ei paikkakuntalaiset. Kun vuonna 1936 rakennettiin Tikkakoskelle ensimmäinen kansakoulu ja se tuli tänne Liinalammille. Kun oppilaat oppivat koulussa puhumaan Liinalammin koulusta, niin koteihinkin siirtyi sitten tämä Liinalampi-nimi ja tervaruukki-nimi pikkuhiljaa sitten häipyi pois. Mutta 40-50-luvulla vielä vanhat tikkakoskelaiset puhui tervaruukista
Ja jos vanhoja tikkakoskelaisia ketä on vielä, niin ei ole ihme, vaikka ne vieläkin käyttäisivät sanaa tervaruukki, että se oli niin sopiva nimi juuri tämän tervatehtaan perusteella. Liinalammin asutushistorian kohdalta voidaan mainita, että täällä ei ollut, ennen kuin tämä tervatehdas perustettiin, niin täällä ei ollut asumuksia, mutta tervatehtaan työntekijöiden ja muiden tarpeisiin sitten niitä rakennettiin. Ja varsinainen Liinalammin asumishistoriikki alkaa talvisodan jälkeen, kun evakkoja tuli ja tehtaan toiminta moninkertaistui. Tarvittiin myös paljon uusia asuntoja ja silloin rakennettiin Liinalammille uusia taloja. Liinalammin eteläpuolelle rakennettiin omakotitaloja ja pohjoispuolelle sitten parakkeja. Ja sellainen mielenkiintoinen historiikki näiden, kun ne oli omia tiloja kukin rakennus, niin silloin talvisodan jälkeen jostakin syystä tai oikeastaan ymmärrettävistä syistä näille tiloille annettiin Kannaksen taistelupaikkojen nimiä. Siellä oli Punnus, siellä oli Summa, mitä niitä kaikkia nyt oli silloisia taistelupaikkoja ja niiden mukaan sitten annettiin näitä nimiä. Nimet ovat tietysti vielä nykyisinkin voimassa. Mainittakoon vielä tämän tervatehtaan kohdalta, että siellä oli työntekijöitä jonkun verran lukumäärästä. Mulla ei ole muistikuvaa, että paljonko oli, mutta joitakin sellaisia persoonallisuuksia, jotka tulivat kansan tietoisuuteen. Siellä oli Terva Malakias ja Terva Ievi ja Samuli taikka joku sellainen nimi oli yksi. Ja sitten Ahvenus Aatami oli sellaisia tunnettuja tervatehtaalla työskenteleviä nimiä. Kun tervatehdas aikoinaan lopetti toimintansa 1920-luvun lopulla, niin sen jälkeen Liinalammilla ei varsinaisesti pienempääkään teollisuustoimintaa ollut, kunnes sitten myöhemmin tänne perustettiin Tikkapuu Ky-niminen puunjalostustehdas. Siellä tehtiin tilaustöinä erilaisia puuseppäverstaan töitä ja tunnetuin niistä oli jääkiekkomaila. Mä en muista sen mailan nimeä, se oli joku kanadalainen kaupunki, Toronto tai Montreal tai joku sen tapainen nimi, mutta en ole ihan varma mikä sen nimi oli. Ja mailan valmistus kun sitten loppui. Ja loppui myöskin tämän puuseppäverstaan Tikkapuu Ky:n toiminta. Tässä ihan taustalla oli aikanaan myöskin, ja on osittain vieläkin, rakennus, jossa oli seutukunnalle työntekijöille yhteinen sauna ja pesutupa ja varastorakennus, joka myöhemmin sitten sinne sijoitettiin pieni metallisorvaamo. Nämä olivat ne varsinaiset teollisuusasiat, joita Liinalammilla vanhan tervatehtaan lisäksi oli, mutta nekin on, niin kuin sanottu, niin ne ovat jo kaukana takana päin. Liinalammin teollisuus vanhalla ajalla, kun puhuttiin tästä tervatehtaasta ja muusta, niin on sisältänyt muun muassa tässä taustalla olevassa rakennuksessa elementtitehtaan. Joskus 70-80-lukujen aikoihin se joutui lopettamaan toimintansa menekkivaikeuksien takia. Kun se oli seisonut tyhjiltään muutamia vuosia, niin Keski-Suomen ilmailumuseo sai sitten tilat käyttöönsä tästä tietysti määrätyn kaupan kautta ja siirsi tämän Keski-Suomen ilmailumuseon armeijan lentokonehallista joskus 80-luvun lopulla ja on toiminut siitä lähtien tässä. Taustalla on Tikkakosken Liinalammin teollisuusalue, jossa on vuosikymmenien aikana jo toiminut erinäisiä laitoksia. Siellä on metalliteollisuutta, siellä on rengasliikettä, siellä on armeijan jotakin toimintaa. Mainittakoon erikoisuutena, että siellä on myöskin tällainen lääketehdas, joka tekee vaikeisiin sairauksiin eräitä lääkkeitä. Ja näiden valmistamiselle Tikkakoski on siinä suhteessa ollut kiitollinen paikka tälle tehtaan perustamiselle, että nopeat toimitukset näille lääkkeille ovat A ja O. Ja lentokenttä kun on vieressä, niin tämän avulla sitten saadaan nämä lääkkeet niin nopeasti, että niiden lääketieteellinen vaikutus vielä riittää. Ja tämän takia
juuri tämä on täällä toiminut ja toimii edelleenkin. Tässä takana oleva tunnelirakennelma, mitä näkyy, niin se oli Tikkakosken tehtaiden yksi osasto. Ja tämä oli aiheena tunnelin alueen asuttamiseen vuonna 1939. Tämä tunneli louhittiin ja rakennettiin tänne ammustehdas. Siellä valmistettiin 12,7 millisiä konekiväärin ammuksia alusta loppuun saakka. Ja samoin myöskin niin sanotun norsupyssy eli 20 millisen PST-kiväärin ammukset valmistettiin täällä. Tämän tehtaan tuotantoväki tarvitsi sitten myöskin asuntoja ja asuntoja rakennettiin tänne, useita parakkirakennuksia ja sitten nämä lataamorakennukset, pari toimihenkilörakennusta, oli saunat, oli pyykkituvat ja sellaiset ja myöskin sitten palvelutalo, semmoinen kauppatalo, joka palveli tämän kulmakunnan väestöä. Tunnelilla oli satoja henkilöitä työssä, parhaimmillaan 400 henkeä vuonna 1944, kun oli se kova hyökkäys, Neuvostoliiton hyökkäys, ja silloin tarvittiin ammuksia enemmän kuin normaalisti, niin silloin haalittiin ympäri seutukuntaa tänne väkeä. Se ei ollut kuin muutaman viikon semmoinen huippujuttu, mutta kuitenkin silloin oli valtava määrä väkeä töissä. Ja täällä oli asukkaille sitten tätä tällaista palvelua. Oli suutari, räätäli, parturikampaaja ja kaikkea tällaista. Ja kauppa, joka oli tuolla vähän tänne tulevan tien varrella, se rakennettiin sinne hiukan myöhemmin kuin nämä muut rakennelmat täällä ovat olleet, asuinrakennukset ynnä muut. Ja alkuunsa kaupassa toimi jyväskyläläinen osuuskauppa Mäki-Matti, mutta se ei pitänyt sitä kuin aivan pienen aikaa ja sitten sen otti käyttöönsä osuusliike Keskimaa Jyväskyläinen, jolla oli, niin kuin Mäki-Matilla oli Tikkakoskella jo kauppa ennestään, niin myös Keskimaalla oli kauppa Tikkakosken tehtaan luona ja Keskitikka sitten otti tämän liiketalon hoiviinsa. Sen yhteydessä oli asunnot, mutta sitten myöskin sellainen juhlatalo ja tanssitalo, Keskitikka nimeltään, ja se oli sitten semmoisessa käytössä tuonne vuoteen 1948. Silloin se muutettiin naisten asuntotaloksi, sellaisen nyt sanotaan sinkkunaisten asuntotaloksi, ja rakennettiin pienet asunnot sinne juhlatilaan, ja sen jälkeen se sitten oli toiminnassa niin kauan, kunnes se paloi 12.12.1959 ja sen taru loppui siihen. Täällä mäen päällä oli vesitorni, jonnekka vesi otettiin tuolta Luonetjoesta ja sieltä painevedellä sitten näihin muutamiin rakennuksiin, teollisuustiloihin luonnollisesti tarvittiin vettä, sinne tuli sieltä, mutta pariin asuintaloon myöskin tuli painevesi sieltä vesitornista. Kaikki muut rakennukset olivat sitten kyllä kuivillaan, jos niin sanotaan. Toinen tällainen parakkiasunto siinä Jokelan tilan lähellä oli sellainen poikamiehille parakkitalo. Vastaavasti niin kuin tässä kaupan lähellä oli yksinäisille naisille tyttöjen talo. Ja nämä oli sitten sellaiset, joissa asui yksin eläjät. Ne oli pienet yksinkertaiset asunnot, joissa ei ollut mitään mukavuuksia yhteislämmityksellä ja yhteiskeittiöillä ja muilla semmoisilla varustettuja. Mutta kuitenkin ne silloisiin oloihin täyttivät sen tarpeen, mitä nyt välttämätön asuminen tarvitsi. Sodan loppuminen aiheutti täälläkin sen, että ei tarvittu näitä lataumarakennuksia siihen käyttöön. Ne purettiin siitä tuotannosta pois ja ne sisustettiin asunnoiksi. Ja ne oli sikäli hyviä asukkaille, että niissä oli jo tämä keskuslämmitys, kun ei voinut tulisioja pitää ruutikäsittelyyn ja muun takia. Ja näitä tuli useita, yhden perheen ja kahden perheen. Ja myöskin yksi isompi oli, jonne oli vesijohtokin, niin siellä oli 4 perheen asunto tuli siitä talosta, että tällä tavalla nämä teollisuusrakennukset otettiin sitten asuinkäytäntöön.
muutenkin asuminen täällä jatkui vielä ja täällä tehtaalla jatkui Tikkakoski Oyn tuotanto, kun ompelukonetuotanto tuli tilalle, niin sitä jatkui täällä sitten tuonne 60-luvulle ja 60-luvulla täällä vielä alkoi muun muassa tikkanastojen tuotanto, joka kuitenkin siirtyi hetimmiten tuonne ison tehtaan yhteyteen. Mutta kun täällä tuotanto lopetettiin sitten kokonaan, niin tilalle tuli jyväskyläläinen liike Mikromilli, joka teki täällä työkaluja ehkä 9 vuoden ajan ja siirtyi sitten Karstulaan. Sen jälkeen tämä on ollut pois tuotantokäytöstä ja muuten tämän tunnelialueen asutus- ja kaavajutut, nekin ovat olleet tapetilla jo 1950-luvulla. Tännehän Jyväskylän maalaiskunnan silloinen arkkitehti Vikkula piirsi asemakaavan ja sen mukaan täältä kautta olisi kulkenut tuo, mikä nykyisin menee Tikkakosken halki, Tikkakosken tie Nelostieltä Kuikkaan. Niin se oli siinä kaavassa, se kulki täältä tunnelialueen tuntumassa Jokelan talon kautta Tikkakoskelle, mutta se ei koskaan toteutunut tämä kaava. Tehdas ei myynyt tätä ennen kuin he olisivat saaneet kaavan vahvistettua, koska se olisi sitten tontin hintoihin vaikuttanut aivan ratkaisevasti. Ja tämä siirtyi vuosikymmenillä sitten eteenpäin, kunnes aikanaan kun Nokia oli omistajana, niin myi loppujen Jyväskylän maalaiskunnalle tämän alueen. Ja sen jälkeen tänne vasta on sitten ruvennut syntymään asutusaluetta, joka nyt on tätä uutta tunnelin aluetta. Kymmenittäin on rakennuksia jo, uusia modernia asuintaloja ja lisää tulee. Mutta että, kuten sanottu, niin se aikaisemminkin olisi jo ollut rakentamispuumi tulossa, mutta ehkä parempi näin kuin mitä nyt on. Aina kun asuntoja ja asumispaikkoja kasvaa, niin kuin Tikkakoskikin vähin aikojen kuluessa kasvanut, niin näille tarvitaan myöskin sitten liikennettä varten kulkuväylät ja tieolot. Tietenkin niin Tikkakosken kuin monen muunkin paikkakunnan kohdalla on samanlaiset, että alkujaan ei ole, kun ei ole ollut asutusta, ei ole ollut teitäkään, mutta vähin sitten asujamisto kasvaessa tieliikenne kehittyy ja Keski-Suomen kohdalta Hämeenlinnasta Hirvaskankaalle tämä väylä oli sellainen runkoväylä ja tälle niin sanotulle ratsupolulle aikanaan Ruotsin kuningas Kustaa III antoi määräyksen 1780 seutuvilla, että tämä niin sanottu ratsupolku täytyy laajentaa sellaiseksi tieksi, että siinä on sotaväen kuljetukset tykistöä myöten pääsee kulkemaan sitä tietä pitkin. No, tämä tieväylä rakennettiin ja Hirvaskankaalla oli sellainen jonkun sortin solmukohta. Tämä oli vallitseva liikenneväylä parannettuna tietysti aikanaan osittain ja enemmän tai vähemmän autoajokuntoiseksi ja tätä väylää kulki linja-autot, sitä kulki tavara-autot ja henkilöautot ja muut siihen saakka, kunnes Nelostie aikanaan 1958 muistaakseni taisi olla ensimmäinen vuosi, kun se tuli käyttöön Jyväskylän Äänekosken välillä. Ja ne veivät tältä niin sanotun ratsutien paikalle rakennetulta tieltä oikeastaan liikenteen suureksi osaksi pois. Ja siinä ei ollut kuin sellaista paikallisliikennettä ja aikanaan myöskin kyllä autoliikennettä, linja-autoliikennettäkin. Linja-autoliikenne tällä välillä alkoi joskus 1926 tai sitä luokkaa. Vehniällä Hirvasmäen talon pojat, Salosen veljekset, päättivät, että nyt taitaa olla aika, jolloin linja-autolla voisi ruveta tienaamaan ja ne hankkivat pienen linja-auton ja sillä sitten rupesivat liikennöimään Vehniänkylän ja Jyväskylän väliä tästä Tikkakosken kautta. Ehkä vuonna 1927 olisiko ollut vehniänkyläläinen Eelis Hirvi perusti jonkunlaisen liikenneyhteyden, joka aloitti Kangashäkistä. Hänellä oli siellä talo, jossa oli kauppa ja tähän kaupan kuljetuksiin ja muihin hän tarvitsi vähän
autojuttua ja hän aloitti sitten silloin 27 tai sitä luokkaa henkilöautolla. Sen jälkeen tuli vuoroon sitten pieni linja-auto, jossa oli kapasiteettia henkilöstölle enemmän. Ja tällä sitten liikennettä laajennettiin ja lisättiin ja autoja ja muitakin, mutta ajan mittaan kuitenkin se hoiti sen tarpeen, mitä tässä liikennevälillä oli. Pääosa ehkä siitä liikenteestä oli juuri Tikkakoski ja Jyväskylän välisen liikenteen hoitaminen. Monet kerrat oli sillä viisiä, että kun lauantai-sunnuntai-iltana auto kun toi viimeiset kerrat tänne väkeä, niin siihen autoonhan ei normaalisti olisi sopinut lähes tulkoonkaan kaikki ne, jotka olivat tulossa. Ja viimeinen auto vallankin, se joutui kovan kuormituksen kohteeksi useimmiten. Ja nykyisin tuntuu siltä, että eihän sellainen ole voinut olla mahdollista, mutta tiedän omakohtaisesti, että on tapahtunut. Itse olin mukana kerran, kun joku sunnuntai-ilta Jyväskylässä ja torin laidassa jossakin, mistä se auto lähti. Siihen lastattiin sitten, kun väkeä oli yletön määrä, moninkertaisesti se väkimäärä, mitä tähän autoon sopi. Auto oli silloin 32 hengen linja-auto ja kuitenkin siihen sitten lastattiin niin paljon, että joka ainoan penkkiin vähintään 2 istumaan ja käytävä tupaten täyteen. Ja sitten kun ennen muinoin oli linja-autojen katolla oli sellaiset kaiteet, kun tavaraa kuljetettiin, se oli lava. Tänne katolle kiipesi sitten porukkaa. Niitä oli niin paljon kuin sinne suinkin sopi. Ja vielä sitten takana oli pyöräteline, semmoinen iso pyöräteline, ennen muinoin linja-autoissa. Niin sinne seisomaan sitten väkeä, jotka pitivät kiinni mikä mistäkin. Ja sitten kun tämä oli tämä sisäpuoli lastattu täyteen, niin siinä oli 128 henkeä siinä linja-autossa silloin. Ja minä pidin, että se on se suurin määrä, mitä koskaan on kuljetettu. Mutta tämä johtaja Heilis Hirvi ties kertoa omana kokemuksena, että on kerran ollut 132 henkeä. Ja huvittavinta, ainakin silloin jo monta muutakin kertaa, ei se tietysti mikään ainut kerta ollut, että tätä lastaamista ja autoon sovittamista valvoi poliisi. Ne oli valvomassa, että varmasti tulee kaikki paikat täyteen ja että sitten mahdollisesti kaikki pääsee mukaan, ettei kenenkään tarvitse jäädä pois. Myöskin tavarakuljetus tietysti vaati omat juttunsa. Siihen oli useampia kuorma-autoja sitten tehtaalla. Nämä kuorma-autot ajoivat sitten Jyväskylästä tavaraa ja veivät sinne ja ne ajoivat myöskin sitten, mitä kun aikoinaan tehdas haloilla lämmitettiin keskuslämmitystä, niin halkoja meni luonnollisesti melkoinen määrä. Niitä sitten tuli ympäristöstä etupäässä Uuraisten ja Vehniän suunnalta ajettiin halkoja. Näihinkin oli aivan ihan voi sanoa vakioreitit, mitä tarvittiin niiden halkomäärien kuljettamiseen. Muitakin suunnitelmia Tikkakosken liikenneolojen parantamiseksi aikanaan on ollut. Sellainen oli jo aikoinaan johtaja Stenin aikoihin, että kun oli olemassa Suolahden Jyväskylän rautatie, että Vihtavuoresta tai Leppävedeltä vedettäisiin rautatie Tikkakoskelle, josta sitten olisi aikanaan mahdollisuus jatkaa Uuraisten kautta Saarijärvelle ja niin edelleen, että tätä kautta, koska junakuljetus oli tietysti ihan eri luokkaa teholtaan ja kapasiteetiltaan kuin autokuljetukset. No tämä ei koskaan toteutunut, mutta tällainen haave oli. Tätä samaa asiaa oli jo aikanaan Tikkamannilla patruuna aikanaan haaveilu ja kaipailu, että Jyväskylästä tänne Tikkakoskelle lähinnä hänen omia tarpeitaan varten olisi perustettu ja rakennettu rautatie. No tämä ei kuitenkaan koskaan toteutunut ja eikä tietysti enää koskaan toteudukaan, mutta kuitenkin, että ei pelkän linja-auton ja autokuljetusten varaan olisi tarvinnut jäädä, niin siinä mielessä oli tämä rautatiehaave aikanaan esillä, mutta kuten sanottu, niin haaveeksi se jäi. Kun tehtaan toiminta alkuaikoina oli hyvin alkeellista ja
vajaavaista ja sellaista niin kuin se saattoi olla, niin myöskin tietoliikenne, mitä tietysti aina teollisuuden yhteydessä tarvitaan, se toimi puhelimen, postin välityksellä. Paikkakunnan ainoa puhelin alkuaikoina oli tehtaalle tuleva puhelin. Tehtaalla oli sitten aikana oma puhelinkeskus, josta oli alanumerot eri virkailijoille, joille nyt katsottiin aiheelliseksi, että he omaa puhelinta tarvitsevat. Muita puhelimia luonnollisesti paikkakunnalle sitten aikanaan tuli, kun kauppoja perustettiin ja muut yksityishenkilöt, joilla oli vähän varallisuutta, niin tietysti he halusivat hankkia puhelimen ja tätä kautta sitten tämä paikkakunnan tietoliikenne hoidettiin siihen saakka, kunnes yleinen elintaso ja muu kasvoi ja puhelimetkin ja muut tulivat runsaammin esille ja tietoliikenne on ihan eri luokkaa, ei sitä kannata verrata näihin entisiin asioihin. Jollakin tapaa liikenteen yhteyteen kuuluu tietysti myöskin posti ja postin kuljetus. Tikkakoskella ei omaa postia ennen muinoin ollut. Paikallinen posti, lähin posti oli Kuikassa Kuikan koululla ja sieltä sitten tikkakoskelaisten posti tuli omana lähetyksenään. Tikkakosken tehtaan kulmalla konttorioven lähellä oli pieni katettu rakennelma. Sinne tuotiin Kuikasta posti. Sieltä kukin kävi hakemassa sitten aina. No sitten vuonna 1942 Säästöpankin talossa avattiin Tikkakosken postipaikka ja se hoiti sitä siihen sitten. Nykyisiään posti on, niin kuin tiedetään, niin se ei ole enää omia postipaikkoja, vaan se on eri toimien yhteydessä. Tikkakoskellakin se on vaihtanut paikkaa useammankin kerran ja se hoidetaan nyt hyvin niin kuin sivutoimena. Ennen muinoin sekin vaati omat postihoitajansa ja kuljetukset ja muut. Nyt se on se kustannustehokkuus, joka kaikessa tulee esille ja näin on postikin sitten joutunut sen kohteeksi. Kun mainittiin Kuikan koulu, niin Kuikan koulu tosiaankin oli tikkakoskilaistenkin koulu. Kuikan koulu perustettiin jo 1800-luvulla, olisiko 90 paikkeilla ollut. Ja tikkakoskelaiset, niin kuin monet muutkin, kävivät Kuikassa koulua, mutta sitten aloitti toimintansa syksyllä 1936 Liinalammin koulu, joka toimii vieläkin. Seuraavaksi tuli sitten sota-aikana, kun väki oli täällä lisääntynyt ja koulutarve oli suuri, mutta ei ollut yhteiskunnalla varaa eikä mahdollisuutta silloin rakentaa uutta koulua, niin Tikkakoski Oy tuli siinä sitten apuun ja rakennutti niin sanotun Jyväsjoen koulun, joka on sitten tuli vuonna 1942 muistaakseni, aloitti toimintansa ja sinne sopi sitten jo vähän toisenlainen määrä Liinalammin koulun lisäksi. Ja seuraava vaihe oli niin sanottu Hietasalmen koulu, jossa nykyisin tämä peruskoulu ja muu toimii. Ja se täytti sitten tämän Liinalammin ja Jyväsjoen koulun lisäksi ne tarpeet, mitä kasvanut Tikkakoski vaati. Paikallinen tarve tietysti kasvoi, kun väki kasvoi ja nuorta väkeä opinteille oli tulossa, niin tuli tietysti haaveeksi se, että pitäisi saada oma oppikoulu. Ja ennen kuin tällainen saatiin, niin semmoista pientä kokeilua omaan paikkakunnan opintien jatkamiseksi yritti toimia jonkinlainen yksityishenkilöiden opetuksen varassa toimiva oppikoulun ala-asteen juttu, mutta tänne siirrettiin Suojärven yhteiskoulu vuonna 1944 yhteiskouluna keskikouluvaiheisena, niin kuin oli. Sieltä tuli opettajia mukaan ja rakennusta sille ei ollut, mutta tehdas tarjosi sille tilat. Uuden varastorakennuksen yläkerrassa, jossa oli tilaa, sinne oli mahdollisuus järjestää 2 luokan opintopaikat, kun alkuunsa ei muita ollutkaan nämä 2 luokkaa, joilla se aloitti toimintaansa. Sitten jatkossa, kun tarpeita tuli, se oli
rakennettiin sitten parakit siihen varastorakennuksen pihaan, niin sanottu yhteiskoulun parakki. Puutteellisissa oloissaan se toimi, mutta toimi kuitenkin, mutta se ei täyttänyt tietenkään pitemmän päälle niitä vaatimuksia, mitä koulutiloille ja opetukselle asetetaan. Ja vuonna 1952 valmistui sitten pääsiäisloman jälkeen avasi ovensa tämä Tikkakosken yhteiskoulu siinä rakennuksessa, mikä vieläkin on runkona. Ja tämä sitten antoi silloisissa oloissa nykyaikaiset puitteet oppikoululle. Se alkoi tai jatkui niin kuin siihenkin saakka oli ollut keskikouluvaiheena, mutta sitten myöhemmin sinne tuli lukioluokat ja lukioluokat vieläkin ovat toiminnassa, joskin ehkä kyseenalaista saako ne jatkaa, koska tämä kouluelämäkin, niin kuin moni muukin nykyisin kokee sellaisia muutoksia, tehokkuutta haetaan ja pienempiä kouluja koitetaan, jos suinkin mahdollista, lopettaa ja siirtää isompien koulujen yhteyteen. Aika näyttää. Toivottavasti Tikkakosken koulu saa jatkaa toimintaansa, mutta siitä nyt ei ole mitään varmuutta tällä hetkellä. Muutakin mahdollisuutta paikkakunnalla on ollut. Aikoinaan jo perustettiin työväenopisto, jossa yhteiskoulun matematiikan opettaja piti kurssia, niin sanottua teknillistä matematiikkaa opetti. Se jatkui vuoden päivät ainakin ja kyllä tämän pohjalta useita Tikkakosken nuoria työntekijöitä pääsi teknillisiin kouluihin. Ehkä tämä oli omiaan aikaansaamaan sen, että kunnan taholtakin kiinnitettiin huomiota työväestön opintarpeisiin ja oppipalveluihin. Ja sitten perustettiin Tikkakosken työväenopisto, joka toimi aikanaan vireästi ja sen jatkona sitten tuli kansalaisopisto ja niin Tikkakoskella kuin muuallakin kansalaisopistolla on ollut hyvinkin merkittävä osuus monien asioiden kehittämisessä, siis tavallisen koulutyön ohella ja täytteeksi ja koulutyön ajan ulkopuolella se on ollut ja toimii edelleenkin. Tällainen nyt oli sellainen lyhyesti kerrottuna Tikkakosken kouluelämän kuvaus. Talvisodan uhka ja sitten sodan syttyminen aiheutti sen, että evakkoja Karjalasta siirtolaisia siirrettiin Suomeen eri paikkoihin ja heillähän oli niin sanotut viralliset sijoituspitäjät, mihinkä minkin seutukunnan karjalaisia sijoitettiin. Mutta Tikkakoskelle tulevista evakoista tänne ei ollut mitään sellaista minkään pitäjän virallista sijoituspaikkaa. Sitä en osaa sanoa, mikä ensimmäiset veti. Oliko täällä mahdollisesti joitakin tuttavaperheitä, jotka ilmoittivat, että täällä on työtä tarjolla ja täällä on sitten meitä jo muita ennestään. Ja tännehän tuli sitten näitä suojärveläisiä, mutta tuli paljon muitakin. Ja täällä oli kohtalaisen runsaasti sitten, ei nyt tietenkään mitään valtaosaa työväestöstä oli näitä siirtolaisia evakkoja, mutta kuitenkin melkoinen määrä. Jatkossahan oli vielä välirauha-aikana, sitten oli mahdollisuus tänne, kun konepistolituotantoa tehtaalla lisättiin 10-kertaiseksi, pyrittiin mahdollisimman nopeasti saamaan tuotanto, niin tännehän oli sitten tarjolla työpaikkoja, kun muuten ei työväkeä ollut saatavissa, kun sotatila oli ja muuta, niin silloin sitten näistä siirtolaisista oli työapua runsaastikin tehtaan piiriin. He olivat täällä sitten sodan ja jatkosodankin ajan ja luonnollisesti sitten myöskin jäivät tänne nämä silloiset siirtolaiset suurimmalta osalta ja täällä olivat ja elivät lopun elämänsä. Tästä tuli heille uusi kotiseutu, mutta sitten oli myöskin sodan aikana toinen muuttoliike, tavallaan siirtolaisia myöskin, joka koski Tikkakoskea. Ja tämä ryhmä oli inkeriläiset. Muun muassa tänne Tikkakoskelle tuli noin 70 inkeriläistä vuoden 1943
ja 44 aikana. Ja työkuntoisille ja työikäisille löytyi ilman muuta tietenkin työtä täällä, koska työvoimasta oli puute tuotannon voimakkaan kasvamisen ansiosta. Ja nämä inkeriläiset olivat täällä sitten suurin piirtein sen sodan loppuun asti. Ja vielä sen jälkeenkin tämä inkeriläistarina on varmasti tuttu hyvin monellekin suomalaisille, että Neuvostoliitto tahtoi, että ne inkeriläiset, jotka ovat tänne tulleet, ovat olleet Neuvostoliitossa ja tulleet tänne jotakin kautta, että heidän pitäisi tulla takaisin Neuvostoliittoon. Oli sellainen henkinen ja hiljainen pakote, että saattaa tulla pahempia seurauksia, jos ette muuta takaisin Neuvostoliittoon. Ja sitten tämä pelko ja hyvä usko siihen lupaukseen, että päästään kotiin takaisin, niin sitten inkeriläiset suurimmalta osalta muuttivat takaisin Neuvostoliittoon sodan päättymisen jälkeen. Kaikki eivät kuitenkaan lähteneet sinne takaisin sitten, vaan Ruotsiin muutti jonkunmoinen määrä. Ja ehkä pienin osa, mitä ei muuttanut Ruotsiin eikä lähtenyt Neuvostoliittoon, jäivät Suomeen, uskalsivat jäädä, ajattelivat, että kun ei ole pakko lähteä, niin emme lähde sinne, ja asuvat vieläkin, heitä on kyllä jäljellä. Ja sen, mitä minä olen tullut heitä tuntemaan ja heidän kanssaan ollut tekemisissä vielä viime aikoihin asti, niin he ovat ainakin muistaneet Tikkakoskea erittäin mieluisalla lämmöllä ja sanovat, että Tikkakoski oli sellainen niin kuin jonkun sortin pelastuspaikka heille ja heidän kohdaltaan. Toivotaan, että näin oli kaikkien kohdalta, mutta kuten sanottu, niin itse kukin tietää siitä sitten tarkemmin. Jotkut aikoinaan olivat laskeneet, että Tikkakoskella oli sotien jälkeisinä aikoina, jolloin yhdistystoiminta oli hyvin vilkasta ja vireä, niin ainakin yli 60 eri yhdistystä, jotka toimivat mikä enemmän, mikä vähemmän vilkkaasti. Ja tästä yhdistystoiminnasta tulee mieleen suomalainen sauna. Otetaanpas esimerkiksi, kun tunnetaan Tamminiemen sauna ja siihen liittyviä saunakokouksia. Siellähän kerrotaan syntyneen epävirallisia päätöksiä hyvinkin merkittävistä asioista, joten sauna on ollut asioiden ratkaisussa monta kertaa hyvinkin tärkeä tekijä. Tikkakoskenkin kohdalta voidaan mainita eräs sellainen merkittävä saunakokous. Eräs tuttava kertoi aikanaan, että täällä Tikkakosken tässä urheilukentän eteläpuolella olevassa joenrantamutkassa oli tehtaan sauna, ja siellä vuonna 1918 lausuttiin Tikkakosken kommunistipuolueen syntysanat. Tämä kertoja ehkä ei itse ollut mukana, hän oli silloin 15-vuotias, saattoi ollakin, mutta se ei käynyt esille, tai ainakaan muista sitä, että oliko hän mukana, mutta muutamia osanottajien nimiä hän mainitsi, joten kyllä hänellä tuntui tietoa olevan. Onhan saunassa suomalaiset syntyneet ja alkunsa saaneet, niin mikä etteikö yksi poliittinen puoluekin olisi voinut siellä syntyä, tai ainakin niin kuin sanotte, sen syntysanat olisi siellä lausuttu. Yhdistyksiin kuului myöskin erittäin oleellisena ja merkittävänä tekijänä Tikkakosken metallityöväen ammattiosasto. Se on oikeastaan jollakin tapaa harvinaisuus siinä mielessä, että tällainen pieni korpikylä, kun Tikkakoski aikoinaan oli, niin sinne perustettiin silloin jo Tikkakosken metallityöväen ammattiosasto, jonka numero on 34. Osoittaa, että Tikkakoskella on ollut metallityöväen joukossa ja keskuudessa ammattiyhdistysväkeä, jotka silloin jo ovat ymmärtäneet ja arvostaneet ammattijärjestön toimintaa. Ja se on ollut ja toimii vieläkin, sillä on hyvin merkittävä osa Tikkakosken työelämässä. Ammattiyhdistystoimintaa Tikkakoskella on toki muutakin, muun muassa Tikkakosken tekniset toimihenkilöt, joka alkoi työnjohtajien
jonkunlaisena yhdistyksenä, toimihenkilöyhdistyksenä, ja siihen sitten myöhemmin liittyi ja siihen liitettiin myöskin kaikki muut teknilliset toimihenkilöt. Se ei tietenkään ole niin vanha läheskään kuin metalliammattiosasto, mutta se on hoitanut teknisten toimihenkilöiden etujärjestönä asioita ja toimii vielä edelleenkin, vaikka Tikkakoski Oy:tä ei enää ole, mutta paikkakunnalla on kuitenkin vielä niin paljon teollisuutta, että tällainen järjestötoiminta on tarpeen ja sille on omat tekijänsä oltava. Sota-aikana, niin kuin muuallakin Suomessa, myös Tikkakoskella perustettiin aseveliyhdistys, joka toimi jonkunlaisena auttavana yhdistyksenä veteraaniperheiden avuksi. Muun muassa Puuppolassa oltiin hyvin runsaalla talkooavulla rakentamassa eräälle perheelle uutta omakotitaloa, joka siellä vieläkin on olemassa. Myöskin sota-aikana oli jossakin määrin paikkakunnalla toimi suojeluskunta ja Lotta Svärd, joskaan se toiminta ei ollut mitenkään näkyvää eikä esillä olevaa, mutta kuitenkin kuului sota-aikaiseen toimintaan Tikkakoskellakin. Tikkakosken alueseurakunta järjestänyt mahdollisuuden hyvin monille ja moninaisten harrastusten ja asioisten kanssa puuhaamiseen. Se on tapahtunut täällä kirkolla. Kirkko, joka vihittiin käyttöönsä 29.9.1957, on sellaisena pääpaikkana, mutta myöskin toimintaa on muuallakin kuin täällä kirkolla, esimerkiksi Puuppolassa, Nyrölässä, Kuikassa, Jylhänperällä. Mutta sen lisäksi on vielä sitten seurakunnan omistuksessa Luonnetjärven pohjoispäässä oleva Sarpatti. Siellä lähinnä kesäisin tapahtuvaa toimintaa. Siellä on saunat, siellä on kellot, tapulit ja muut. Ja vastaavanlaista toimintaa ja uskon asioihin liittyen on myöskin paikkakunnalla toiminut ajat määrät jo Tikkakosken helluntai-seurakunta, jolla on oma kirkkonsa ja toimitalonsa ja omat henkilönsä. Terveydenhuollosta kerrottakoon, miten se on muuttunut. Silloista terveydenhuoltoa hoiti paikkakunnalla varuskunnan lääkäri Martti Kalke. Kuumetauteihin hänellä tuntui olevan pätevät lääkkeet ja paljon muutakin. Suoritti pikku operaatioita sitten, jos oli haavoja ja muita semmoisia, niin niiden neulomisia ja sellaista. Sitten myöskin tehdas Tikkakoski Oy järjesti oman työterveyshuoltonsa ainakin semmoisessa alkeellisessa muodossa alkuunsa. Tämä vastaanotto tapahtui Siivolan talossa ja siellä sitten määräaikoina kävi, jotka tehtaan palveluksessa oli, ne kävivät sitten valittamassa ja saamassa hoitoa. Ja myöskin tehdas järjesti terveyssisaren, joka oli ainakin puolivakituisesti työssä ja tämän lääkärin vastaanotto apulaisena. No, tämä oli siis tällainen tilapäisjärjestely, joka ei tietenkään kokonaan tällaista lääkäri- ja terveydenhuoltotoimintaa paikkakunnalla kuitannut. Jatkossa sitten tuli tehdas, se rakennuttikin pienen niin sanotun terveystalon tuonne Joenmutkaan. Sieltä oli Kalke myöskin sitten oli siellä sellaisena puolivakituisena vastaanottolääkärinä ja se ei ollut niin kovin kauan toiminut, mutta sen jälkeen maalaiskunta, Jyväskylän maalaiskunta rakensi ensimmäisen terveystalon, terveysaseman, jos nyt sanotaan nykyisen Kirkkokadun varteen, missä on ne rivitalot nykyiset. Niissä oli myöskin tämä lääkärin vastaanotto ja terveysasema. Se toimi siinä aikansa, kunnes sitten, ellei mä väärin muista, niin 1973 olisi valmistunut tämä nykyinen terveysasema, jossa sitten tämä lääkäri vastaanotto ja terveydenhuolto ja hoito
on toiminut sen jälkeen. Hammaslääkärijutut, ne ei siirtynyt alkuunsa tänne terveysasemalle, vaan ne olivat tuon Hietasalmen koulun yhteydessä maalaiskunnan kirjaston talossa oli vastaanotto, hammaslääkäri vastaanotto tämä, ja se siirtyi kyllä sitten aikanaan myöskin tänne terveysasemalle. Tämä terveysasemajuttu, ihmiset tuntuu pelkäävän, että se täältä siirretään pois Jyväskylään, joka tietenkään ei paikkakuntalaisia ajatelle ole kovin mukava juttu. Hammaslääkäripalveluun on syytä mainita vielä lisäksi, mitä on jo kerrottu, armeijan ilmavoimien viestikoulun, kun rakennettiin, tuli myöskin armeijalle hammaslääkäri vakituinen. Hän otti myöskin sitten siviilipotilaita vastaan, ehkä 10 vuotta tai sitä luokkaa, joten hammashuolto siihen aikaan oli Tikkakoskella kyllä aika hyvin hoidossa, että ei suuria jonotuksia tarvinnut ainakaan tulla ja muuta. Samaan aikaan kyllä jo toimi sitten tämä kunnallinen hammashoitola Tikkakoskella, että ne niin kuin osan aikaa rinta rinnan tekivät tätä työtä. Tässä taustalla näkyvällä Tikkakosken urheilukentällä on oikeastaan aika erikoinen historia. Siinä nimittäin tuolla paikalla, missä nyt tämä urheilukenttä on, oli aikanaan Pihkalampi-niminen lampi, jossa oli syvyyttä ainakin 10 metriä likimain, mutta se oli sitten kyllä jo 23-luvulla jo hetottunut reunoilta aika pitkälle, mutta kuitenkin siinä oli vielä ihan ylivoimaisesti suurin osa oli sitä hulasvettä lampea, että se ei ollut, kun urheilukenttääkin ruvettiin rakentamaan. Ja erikoisuutena mainittakoon, että siinä oli runsaasti ruutanoita. Minäkin muistan, pikkupoikana siitä pyydettiin täkykaloiksi ruutanoita. Ja oli siinä, vaikka se on noin pieni lampi oli, niin siinä oli venekin aikoinaan, minä sen muistan hyvin. Ja sitten toinen pieni erikoisuus, joka oli tässä lähellä, täällä pohjoispäässä oleva, oli sellainen lato. Se oli vanha tehtaan hiilivarasto. Ja tämä hiilivarasto, kun kävi virattomaksi, niin se toimi joskus pakkaskausina tilapäisenä semmoisena varastona. Jos joku oli kuollut eikä vielä ollut hautajaisia, täällähän ei ollut kirkkoa silloin eikä muuta, niin siellä säilyttivät sitten ruumista niin kauan aikaa, kun sitten vietiin hautajaistilaisuuteen ja muuhun. Vanha kansa tietää kertoa sellaisesta. Sanottakoon vielä tästä Pihkalammesta. Sitä käytettiin tätä lammen vettä. Hytölän talon tuolla Kuikassa muutaman kilometrin päässä olevan Hytölän talon pellavat liotettiin tässä lammessa. Niin tietää vanha kansa kertoa, että tällaisia yhtymiä tulee. Tämä urheilukenttä sai alkunsa vuonna 1946. Sille oli haettu paikkaa monestakin paikasta, mutta tämän sitten katsovat, että täyttämällä tai kattamalla tämän lammen pinnan riittävän paksusti, niin se kantaa. Ja niinhän se sitten lopulta tehtiinkin, vaikkei se niin äkkiä tapahtunut. Ensimmäisen puun tästä rantamilta kaatoi silloinen toimitusjohtaja Oskar Östman, sahasi sen poikki ja sanoi, että tästä nyt on alkanut urheilukentän teko. Ja talkootyönä sitä sitten tehtiin aika paljon, mutta luonnollisesti varsinainen työ tapahtui maksullisella työvoimalla, eihän sitä talkootyöllä olisi voinut mitään tulla. Puita kaadettiin ne, mitä tässä seutuvilla oli, ja muualtakin sitten kaadettiin puita, ja niistä katettiin sellainen hirsikehikko, suhteellisen harva, mutta kuitenkin
tämän lammen päälle, veden päälle. Ja siihen kerättiin kaiken maailman risut ja muuta aineesta, kestävää ainetta ja siihen päälle vähän sitten taas maata. Ja kun se rupesi tiivistymään niin paljon, että se maa ei mennyt läpi, niin sen jälkeen se rupesi vähin erin kantamaan, mutta se kantavuus ei ollut alkuunsa mitään, vaikka se tuntui siltä, että nyt se ei yhtään anna periksi eikä muuta. Mutta kun vuosi oli mennyt, niin painumaa oli jo melkoisesti. Muun muassa salaojitusta ei voinut ruveta tekemään, koska ne salajoat olisi tullut virattomaksi jonkun vuoden kuluttua. Sitten vasta kun se lopullinen kantavuus oli tullut, sitten siihen tehtiin salaojitus niin, että se imee pintavedet nopeammin pois. Ja vähin eri sitten se tuli paremmaksi ja paremmaksi ja vuosien varrella sitten tuli siihen kuntoon, kun mitä se nyt on ollut jo ajat määrät. Ja siihen on rakennettu nämä juoksuradat ja hyppypaikat ja muut. Ja palloilukenttänä se on ollut ja on vieläkin, niin kuin tällä hetkellä näkyy nuorison käytössä. Siellä on tavallaan kaksikin jalkapallo, aivan voi sanoa lasten jalkapallojoukkueita harjoittelemassa. Ja toivottavasti tällaista toimintaa täällä jatkuu ja lisääntyy. Se hetottunut lampi tuli niin kuin jollakin tavalla hyväksi käyttöön. Tietysti olisi voinut ajatella, kun jotkut sanoivat, että olisi pitänyt vain puhdistaa se lampi ja hetot kerätä pois. Ja se olisi ollut sitten, kun lähteen silmävää isommassa koossa, sellainen silmäilo tässä. Mutta vaikea sanoa sitten, kumpiko on paikkakunnan parhaaksi, se silmänruoka vaiko tämä urheilukenttäkäyttö. Ja historia on ollut värikäs ja värikkyyttä tietysti aina kaivataan, jotta mielenkiintoa säilyy, mutta tämä on sitten lyhykästi kerrottuna tämän kentän historia. Niin, nyt ollaan täällä Tikkakosken uimahallissa heittämässä haikeita jäähyväisiä. Tänään on toukokuun 16. päivä 2013 ja kuukauden kuluttua, jos ei muutoksia tule aikaisempiin päätöksiin, uimahallin toiminta loppuu. Tämähän perustettiin tämä uimahalli, tämä monitoimitalon Monarin yhteyteen 80-luvun alussa ja on toiminut siitä lähtien ja käyttöä on ollut kohtuullisesti, mutta sehän on selvä, että eihän käyttäjien tuloilla varmaan Suomessa yhtään uimahallia pystytä pitämään pystyssä. Ja uimahallilla on ollut käyttöjä, en osaa sanoa, kun mulla ei ole tilastoja eikä muuta, mutta vaikka olenkin avajaisista alkaen itse ollut käyttäjänä vakituisesti, niin en osaa sanoa, että mikä on käyttäjämäärä, kun niitä on sellaisia käyttäjäryhmiä myös paljon, jotka eivät ole varsinaisia aukioloaikoina. Joukko vesivoimistelut ja muut sellaiset ryhmäjutut ja muut, niin ne ovat sitten muina aikoina kuin aukioloaikoina, mutta kuitenkin niin käyttäjiä mielestäni ja monien muidenkin mielestä on ollut niin paljon, että tämä olisi saanut jatkua. Täällä on ollut koululaisille esimerkiksi uimaopetusta sellaisille, jotka eivät vielä osaa uida ja vähän sitten lisää opetustakin vielä, jos on uimaa oppinut. Ikävä kyllä varuskunta ei ole tätä koskaan käyttänyt, koska tämä uimahallin pituus, altaan pituus jäi pienemmäksi kuin mitä varuskunta oli vaatinut. Se varuskunta piti edellytyksenä, että se ottaisivat käyttöön tämän 25 metriä uima-allas, mutta sitä ei tullut. Ja ikävä, että ei tullut. Kenties sillä olisi nyt pieni merkitys, kun armeijan käyttö olisi tässä lisänä. Se oli poliittinen kiista, joka silloin ratkaisi tämän uimahallin pituuden, ikävä kyllä, mutta näin asia on. Täällä on ollut sellaisia ryhmiä. Omalta kohdaltani voin kertoa, että jo 80-luvulla meille muodostui sellainen niin sanottu torstai-uintiporukka, että sitten oli semmoinen tunnin uinti suurin piirtein täällä ja sen jälkeen kokoonnuttiin tonne kahvijoon kahville höpisemään milloin mitäkin. Ja oli sellainen hyvinkin mukava tunnelma aina, kun
torstaipäivää odotti. Ja oli monia muita, joilla oli samanlaisia, mutta tämäkin pikkuhiljaa, tämä niin sanottu torstairyhmä, sitten on kutistunut niin, että sitä ei enää ole viime aikoina ollut. Toivotaan, että jos joku ihme tapahtuisi, että tämä saisikin jatkoa vielä, mutta sen aika näyttää. Tällä kertaa kuitenkin ei muuta kuin kiitokset tälle laitokselle. Se on antanut monille ilonaihetta ja terveyden aihetta ja kuntoilupaikkaa ja muuta sellaista ja kanssakäymistä ja monta muuta hyvää. Täytyy tähän vielä sen verran toteuttaa omalta kohdaltaan täällä uiminen, että hetken päästä katsotaan, miten se uiminen käy. No niin, nyt sitten pitäisi suorittaa se jäähyväisuinti. Tuskinpa enää tulee tämän kuukauden aikana käytyä, kun nämä viimeiset tässä on tarkoitus uida. Ja toivon mukaan kuitenkin nämä eivät ole viimeiset, mutta haluan pelkään, niin kuin jo aikaisemmin oli puhuttu, että uimahallin käyttö loppuu. Nyt sitten lähdetään. Tässä loppukesän lämpimässä auringonpaisteessa istuessa tekee mieli vähän riimitellä. Ja sanonkin, että taustalta vaimeasti kuuluu Tikkakosken kohinat ja se tuo mieleen Tikkakosken tohinat, jotka 18 kerran vietettiin viime viikonlopun taitteessa. Ja näille tohinoille onkin jo pitkä tausta, kuten tämä 18 vuottakin jo sanoo, mutta ne ulottuu vuoteen 1972. Silloin Tikkakosken Lions Club teki esityksen paikkakunnan yhdistyksille, järjestöille, että pitäisi koota sellainen epäpoliittinen toimikunta, joka ryhtyisi ajamaan paikkakunnan hyvinvointia niin kunnan kuin muidenkin tahojen suuntaan ja muutenkin luomaan jonkunlaista virikettä erilaisille toiminnoille. Jo sen aikana huomioitiin sellainen asia kuin joku tai jotkut tikkakoskelaiset, joita tahdottiin tuoda esille, jaettiin Tikkakoski-mitali näiden päivien aikana. Ja joinakin vuosina varmasti, mä muistan, jaettiin useampikin mitali kuin yksi. Ja myöskin jo silloin ainakin 2, minä muistan henkilöä, että nimettiin vuoden tikkakoskelaiseksi. Ja niillä arvostettiin määrättyjä henkilöitä toiminnastaan. Vuonna 1986 on seuraava tätä asiaa koskeva vuosiluku. Tällöin perustettiin Tikkakoski-toimikunta ja tämä otti sitten ohjelmaansa Tikkakoski-päivät Tikkakosken elämän piristämiseksi ja hyväksi. Ja oli toritapahtumaa, urheilukilpailuja ja kaikkea sellaista, mitä nyt oli lapsille ja aikuisille. Oli näitä erilaisia näyttelyitä ja muita. Ja vuonna 1996 siitä alkaen on ollut tämä toiminta nimellä Tikkakosken tohinat. Tämä Tikkakosken tohinat, se on toiminut vuosittain, ei nyt ehkä joka vuosi aivan samalla teholla, mutta aika hyvin on vieläkin, kun 18 kertaa on Tikkakosken tohinoita vietetty, niin aika hyvin on vieläkin mielenkiinto kansalla siinä mukana. On erilaisia urheilukilpailuja ja myöskin taide on tuotu esille. Nämä taidemaalarit, niillä on oma tavallaan epävirallinen yhdys, jonka ne on nimenneet Taivaanrannan maalarit nimellä. Ja ovat saaneet erittäin hyvän vastaanoton näille
tauluilleen. Ja jatkuvasti tietysti kehittyvät vuodesta toiseen, kun heillä on asiantunteva opas, joka heitä pikkuhiljaa kouluttaa. Nämä Tikkakosken tohinat, ne ovat sikäli laajentuneet entisistä Tikkakoski-päivistä useampipäiväisiksi. Ne on aika usein olleet 5-päiväisiä, vähintään 4-päiväisiä, joko keskiviikosta sunnuntai-iltaa tai torstaista sunnuntai-iltaa jatkuneita erilaisia ohjelmia niihin. Ja useimmiten ja oikeastaan aina silloin, kun se on aloitettu keskiviikkona, niin siinä on aloittajana ollut Liinanlampi-toimikunta, joka on kovasti puuhannut siellä asioita oman kulmakuntansa hyväksi. He ovat järjestäneet onkikilpailuja ja muuta sellaista ohjelmaa silloin ensimmäisen päivän puitteisiin. Sitten torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, ne ovat olleet sitten erilaisille muille harrastuspiireille, joista minä tässä jo mainitsinkin, niin käyttöä on ollut kaikille päiville. Varsinainen tohinapäivä on yleensä ollut aina lauantai. Silloin on ollut se niin kuin pääjuhla, jos sanottaisiin. Silloin kertyy väkeä eniten torille. Siellä on eri yhdistykset, järjestöt ovat järjestäneet myyntikojuja tuotoksi itselle ja kaikkea muuta sellaista. Siellä on ollut paneelikeskusteluita erilaisista aiheista ja eri ihmisiä eri aloilta vastaamassa kysymyksiin. Tämän vuoden ohjelmassa oli uutuutena perjantaipäivänä järjestetty sellainen historiallinen kiertoajelu Tikkakoskella, jossa opas selosti kiertoajelulla aina kunkin paikan ja seutukunnan historiaa, tapahtumia ja näkymiä. Ja tuntui, että tällä oli vastaanottavaista yleisöä. 2 bussilastillista kierrätettiin parin tunnin kierroksella ja varmasti oli paljon sellaisia mukana, jotka ensimmäisen kerran saivat jonkunlaisen yhteisen historiavedoksen Tikkakosken elämästä ja tapahtumista ja paikoista. Sunnuntaina tietysti on aina se viimeinen päivä, silloin on nämä taidenäyttelyt sun muut. Kun ajatellaan tätä koko Tikkakosken tohinat tapahtumaa, niin kyllä se on oikeastaan vuoden ainoa sellainen yhteinen tapahtuma. Ja se on heille aina sellainen entisten ystävien ja läheisten tapaaminen ja muisteluhetki. Toivon mukaan tällaiset Tikkakoski-tohinat jatkuu myöskin eteenpäin. Toimintaan saadaan aina uusia virikkeitä, jotta ei ole pelkoa siitä, ettei se kiinnostaisi. Kun nyt vuoden ajan on tehty tätä Tikkakoski-historiikkia, niin toivon, että olemme saaneet kokoon sellaisen aineiston, että se katsojaa miellyttäisi ja antaisi myöskin oikean ja todellisen ja kiinnostavan kuvan paikkakunnan historiasta ja siihen liittyvistä muista seikoista, asumisesta sun muusta ja ihmisistä. Ja jos tällainen on onnistunut, niin se on tietysti minulle paras palkinto tästä työstä. Ja minä kiitän kaikkia, jotka ovat tässä olleet apuna tämän työn onnistumisessa.